Kärppien edellisestä liigaottelusta on 2 viikkoa. Joukkue toki piti pelikuntoa yllä, kuten äsken mainittiin, perinteisessä Spengler Cupissa, joka järjestettiin jo 96. kertaa Davosissa, eli todella perinteinen vuodenvaihteen joulun Tapaninpäivänä alkava turnaus oli kyseessä. Intonen. Keskikaistalta syöttö tulee kuin tuleekin perille. Wernbloom. Intonen pääsee kääntämään, siinä on loistopaikka ja TPS Topias Haapanen iskee tämän ottelun alkutaadit. Kun 2.53 on pelattu ottelun avauserää ja TPS:n vahva startti palkitaan. Topias Haapanen. Nyt puhaltaa eri sävelet ja nyt saa viulua soittaa myöskin TPS paita päällä Raksilassa. Liigassa kunnioitettavat 683 ottelua Kalpan, TPS:n ja Ilveksen paidassa. TPS tulee edelleen ja rankoo todella vahvasti. Siinä paikkaa tulee niin vapaata paikkaa, että ei kahta sanaa. Tim Söderlund iskee TPS:n 2-0 johtoon. Ruotsalainen tuli kesken kauden TPS:n vahvuuteen ja nyt sitten 19 ottelu ja 3. maali Tim Söderlundille eilen. Puolustaa hyvin, edelleen kiekko kaivetaan esiin, Wernbloom, levitys toiselle puolelle, Karhunen loistava torjunta! Erinomainen venytys Tomi Karhuselta, eikä se patja tule ja sitä ihmettelee tässä myöskin JC Boudin. Siinä oli kyllä erinomainen paikka suoraan syötöstä kanadalaisella, mutta ei tule kymppiä maalisarakkeeseen täyteen. Loiston levitys. Katsokaa miten Boudin siinä jo nostaa korkeassa polviasennossa kättäkin ylös, mutta joutuu tuon mailan pudottamaan ja toteaa siinä, että oho, olipa venytys, olipa reaktio Tomi Karhuselta. Eilisessä ottelussa Munkki ei pelannut, vaan siellä oli niin Sisu Yliniemi TPS hyökkäyksessä, mutta hän on kärppälaina. Nyt Vehviläinen pudottaa kiekkoa vähän hanskasta, sieltä on tulossa rangaistus, mutta ei tarvitse. Heikkala on herkkänä maalin edustalla. Siirretyn rangaistuksen aikana Kärpät tulee tähän peliin mukaan. Ja Ville Heikkala survoo kavennuksen taululle. Ja sieltä oli tosiaan tulossa rangaistus TPS:llä, mutta sitä ei laiteta täytäntöön. Nelosketjun laituri iskee kauden 3. maali ja siihen päättyy 16 ottelun maaliton pätkä. 11 ottelua ehti mennä Heikkalalla ilman pisteitä. Petrus Palmulla tilaa. Palmu ei saa nostoa eteenpäin, Kärpät kääntää. Gardiner hyvin antaa Tardifille. Tämä ottelu on tasan 2-2. Niin se suunta muuttuu. Kärpät tulee peliin mukaan. Ben Tardif iskee kiekon maaliin. Nyt on sitten kortit laitettu uudelleen pöydälle ja uuteen jakoon. Se on kanadalaiselle tämän kauden 13. maali. 3 ottelun pisteputkessa Tardif. Petteri Anttila ei saa syöttöä. Topias Haapanen haastaa keskialueelta. Siitä tulee puolustuksesta Niklas Arell mukaan. Arell hakee taustalle. Lehtonen laukoo! Korjaa Wernbloom laukoo ja vie siitä TPS:n 3-2 johtoon. Hyvin on passissa keskustassa Lukas Wernbloom, tänään 1+1 ja ruotsalainen iskee jälleen TPS:n kuskin paikalle. Ruotsalainen akseli toimii. Jos Melnik, hyvä aloitusvoitto tulee Kärpille, Koiviston kääntö, irtokiekko ja Teemu Turunen. Tasan 3-3, Miika Koivisto pistää matalaa maalille ja irtokarra putoaa siihen, missä Teemu Turunen on. Ja Kärpät tasoittaa. Turuselle kauden 9. maali. 4 ottelun pisteputkessa nyt 1+4. 7 ottelua ehti mennä ilman maalia. Kivistö. Yli liikkuu kiekko. Korpi
Korpimäki maalin edustalla ja rystysivallus. Kärpät johtaa 4-3. Maalintekijänä Maksim Korpimäki. Jotenkin näyttää siltä, että Kärppien hyökkäys tyrehtyy tuossa hyökkäysalueella. Siellä TPS-pelaajatkin vähän levittelevät käsiään, odottavat jotain muuta. Sitten on kiekko maalin edustalla ja siellä on myöskin Korpimäki. 4-3. Kärpät johtaa. Nyt pitää sitten löytyä se viimeinen ratkaiseva viiva. Lehtonen laukoo ohjuria välissä. Ei tule. Karhunen kestää tämän ja Kärpät ottaa tästä 4-3 voiton. Olihan melkoinen näytelmä loppuun asti. Kolmannessa erässä Kärpät tämän homman kääntää maalin takaa jo asemasta voittoon. Mutta oli kyllä, ei ollut TPS:n tasoittava maali tuossa lopussa kovin kaukana. Siellä Max Lindroth ampuu kiekon maalin rautoihin. Näin lähellä se TPS:n tasoittava on. Mutta lähellä ei lasketa, se on vanha sanonta ja TPS ei tänään tästä taka-ajosta lopulta pysty nousemaan.